Miten musta tulee tatuointiartisti? Mun tämän päivän vieras on mun kaveri Jessica, joka on upea tatuointiartisti ja yrittäjä, joka tekee taidetta suoraan ihmisten iholle. Tatuointeihin liittyy usein merkityksiä, tarinoita ja identiteettiä, ja tatuoijan työ onkin tosi moniulotteista. Siinä yhdistyy luovuus, tarkkuus, asiakastyö, somettaminen, hygieniasäännöt ja yrittäjyys. Tässä jaksossa puhutaan siitä, millaista on olla tatuointiartisti käytännössä, miten alalle pääsee, mitä taitoja tarvitaan, miten itsensä hinnoittelee ja millaista on se oikea arki tämän ammatin takana. Tämä jakso on sulle, jos oot joskus miettinyt, että haluaisit tehdä luovaa työtä, olla oma pomosi ja jättää jotain pysyvää ihmisten elämään. Tervetuloa kuuntelemaan, miten musta tulee tatuoija. Miten musta tulee. Moikka Jessica! Ihanaa, että olet täällä. No hello! Ihanaa olla täällä. Olen odottanut tätä innolla. Yeah. No jos me aloitetaan kuule heti esittelyillä. Elikkä miten sä esittelisit itsesi nyt, kuka olet ja mitä teet? No mä olen Jessica Kuivasniemi, 26 vuotta ja mä olen tatuoija näin lyhkäisyydessään. Joo. Kuinka pitkään sä oot toiminut tatuointiartistina ja missä studiolla sä sitä teet? Tänä vuonna mulla tulee lokakuussa 7 vuotta täyteen. Aika on mennyt ihan hurjan nopeasti. Ja mä teen töitä Jätkäsaaressa Very Special Tattooing studiolla. IG:stä löytyy VS Tattooing vähän helpommin. No mites, onko toi tatuointiartistin työ ollut aina sun haave vai miten sä päädyit tälle alalle? Joo, tai siis no kyllä mä voisin sanoa, että mä jo ihan pienestä asti innostuin niin kuin tatuoinneista ja tatuoimisesta sillä tavalla, että se oli mun mielestä tosi cool. Et silloin 2000-luvun alussa tuli paljon niitä ohjelmia, tiedätkö, LA Ink, Miami Ink, ja mähän olin ihan obsessed. Ja sitten kun oli tämä Kat Von D, naisartisti, niin sitten mä olin silleen, että vau, että onpa hienoa. Mutta silloin nuorena totta kai se tatuoija niin kun urana ei ehkä tuntunut silleen, että se olisi saavutettavissa, mutta se oli ehkä enemmän semmoinen haave tai semmoinen, niin kuin, että vau, toi on niin siistiä. Okei. No mä muistan Kat Von D:n. Joo. Mä ajattelin, että se on niin cool. Se on. Joo. Okei. Eli se haave tuli aika varhain. Kyllä. No mikä oli sitten sun ihan ensimmäinen askel kohti tätä uraa? Miten se tulikin sitten vähän saavutettavammaksi? No ehkä se lähti sitten niin kuin yläasteella, tai se isoin steppi siihen oli se, että yläasteella tuli tämä viikon kestävä tetti. Ja sanottiin, että teidän pitää nyt etsiä teille se työhön tutustumispaikka. Ja minähän olin ihan, että minähän en viikoksi mene mihinkään ruokakauppaan ilmaiseksi hyllyttämään, mitä monet muut teki esimerkiksi. Vaan mä olin silleen, että mä haluan nyt nähdä sitä tatuointimaailmaa. Ja mä soittelin vaikka kuinka monet studiot läpi, että mä pääsisin niinku vaan näkemään sitä. Kyllähän mä niinku tiesin, että eihän mä siellä siis mitään niinku tatuointiin liittyvää niinku tee, mutta siis asiakaspalvelu siivoilen, niinku käyn niille kaupassa mitä vaan. Ja mä pääsin sitten yhdelle niinku tatuointiliikkeelle niinku tettiin. Ja siitä se innostus sitten tavallaan niinku puhkesi kukkaan, jos niin voi sanoa. Että kun sä näit niin läheltä sitä, että millaista se on. Ja siellä mä tutustuin sitten mun nykyisen kollegaan Villeen. Että siitä se sitten vähän niin kuin lähti eteenpäin. Okei. Eli siis minkä ikäinen sä olit? 15, 16? Mun mielestä 14. Wow. Siis mähän oon ollut ihan rääpäle. Joo, mutta siis mun mielestä on ihan super rohkeeta, että sä oot ollut silleen, että mä en mene kauppaan, mä haluan olla tatuoija, joten mä soitan vaan tatuointiartisteille, että voinko tulla siivoamaan tai niinku tekee ihan mitä vaan. Kyllä, ja nyt se niinku kuulostaa ihan siltä, että joo, no mä vaan soittelin, mutta siis aika kauhea, kun mulla oli aina paniikki, kun mä soitan sinne tatuointistudiolle, moi, pääsisikö tänne tettiin? Ja sitten aina sieltä tuli just silleen, että ei. Ja sitten kun yksi sanoi joo, niin mä olin vaan, että okei, jes, kiva, kiitos, että ei tarvii mitään palkkaa edes maksaa. Ja että halus vaan oikeasti, että se innostus oli siihen niin kova, että mä halusin vaan niinku nähdä, millaista se niinku on. Koska aikaisemmin sitä oli nähnyt vaan niinku telkkarin kautta, niin eihän se ole yhtään realistista. Joo, ei vitsi, siis toi on niin, kun mä muistin, että sä olit tetissä, mutta mä en muistanut, että miten sä olit sinne päätynyt. Joo, ja me ollaan siis Hillankaan oltu samalla yläasteella. Joo. Niin. Sen takia mä muistin tän.
Joo, wow. Mutta miten sit sä tutustuit siellä Villeen? Mitä Ville siellä teki? Oliko se sitten se pomo vai? Ville oli siellä itse ihan siis niin kuin työntekijänä, eli siis tatuoijana. Että ei ollut sen studion, niin kuin, ei omistanut sitä studiota silloin. Ja silloin kun mä menin sinne, niin sit mä just Villelle ja parille muullekin tatuojalle niin kuin siellä olin silleen, että tää ala on niin kuin aina kiinnostanut mua. Ja niin kuin, nyt mä haluan niin kuin nähdä millaista se on. Ja sitten Ville otti siitä jotenkin musta heti koppia tietyllä tapaa, koska se oli silleen, no tuo hei sun piirustuksia näytille. Että näytä millaista sä piirtelet tai mitä sä oot piirtänyt tai näin. Ja sitten mä vein niitä sinne niin kuin hänellä näytillä. Ja sitten, vitsi siitäkin on niin kauan aikaa. Mutta mä sain siis Villeltä silloin tosi paljon niin kuin vinkkejä kaikkeen niin kuin piirtämiseen, koska sehän on se niin kuin pohja tavallaan tälle uralle, että sä osaat piirtää ja sä tykkäät siitä ja sehän niinku määrittää sen sun kädenjäljen ja sen sun tyylin, että mitä sä niinku millaisia tatuointeja sä haluat tehdä. Niin sit kun niinku, hän osasi antaa mulle tosi eri perspektiiviä siitä, että nyt mun pitää rupea ajattelemaan silleen niitä mun piirustuksia siltä kannalta, että jos joku haluisikin sen vaikka tatuointina, niin siinä on vähän pieniä semmosia juttuja, mitä sun pitää ehkä ottaa huomioon, kun vaan, että sä piirrät paperille jotain, kun että sä ajattelet, että se on tatuoinniksi tuleva. Mitä siinä pitää ottaa huomioon? No siinä pitää ottaa huomioon esimerkiksi se, että missä niinku koossa se tehdään ja että se on selkeä se kuva. Että sä et voi mitään tosi pientä ja semmoista, niinku, totta kai se riippuu mitä sä piirrät, mutta siis silleen, että kuvia pitää selkeyttää ja niin kuin, vaikka sä piirrät paperille jotain, niin sä et välttämättä saa sitä iholle samannäköisenä. Et silloin niin kuin ehkä isoin asia, mikä mulla on jäänyt silloin niin kuin mieleen, niin esim. Ville oli silleen, että kannattaa niin kuin selkeyttää sun piirustuksissa jotain asioita, vaikka osaan alueisiin siinä piirustuksessa jotkut tehdään vaikka vähän paksummalla linjalla, niin ne pomppaa sieltä vähän niin kuin ylöspäin ja sitten jotkut asiat voi olla vähän siellä niin kuin taustalla. Niin, että siihen tulee perspektiiviä siihen kuvaan ja että Niin. Okei, eli silleen, että siinä sä sait Villeltä vinkkejä tähän piirtämiseen, että mitä ottaa huomioon, että joo. Sitten kun vähän niin kuin suunnittelee, että nämä vois olla tatuointeja. Kyllä. Ja sitten jotenkin siitähän tuli mulle tosi innostus, että joku tommoinen ammattitatuoija, ammattilainen, niin kun antaa tämmöiselle pikkutytölle vinkkejä ja muutenkin on niinku siis kehu mun piirustuksia oli silleen, että joo, että sus on potentiaali, niin siitä, että joku sanoo noin, niin onhan siitä ihan silleen, että ai oikeesti, että musta oiskin ehkä tähän. Wow, toi on niin ihanaa. Miten musta tulee? Okei, eli tää oli sit sun ensimmäinen askel, oli tää Tetti 14-vuotiaana. Kyllä. Mitä sä sen jälkeen teit? No siis kävin mun koulut loppuun, koska mähän olisin ihan valmis ollut niinku peruskoulusta vaan suoraan mennä tatuoijaksi. Mutta siinä vaiheessa mekin oltiin niinku sit Villen kanssa pidetty yhteyttä ja sit Ville oli silleen, että käy sun koulut niinku loppuun, niin voidaan sit katsoa niinku uuden kerran niinku tätä hommaa. Että jos hän vaikka rupeisi opettaa mua tai näin, niin mähän sit menin yläasteen jälkeen vielä amikseen ihan merkonomilinjalle. Ja ajattelin vaan, että se on semmoinen yleispätevä linja, että eihän niin kuin se silleen tatuointialaa mitenkään hirveästi edistä, paitsi siinä on se yrittäjäpuoli totta kai, mihin me varmaan mennään sitten vielä myöhemmin. Mutta joo, niin sitten kävin mun koulut loppuun ja sitten kun mä olin amiksesta niin kuin valmistunut, niin sitten Ville suostui rupea niin kuin opettaa mua. Okei, no mut siis pakko kyllä sanoa, että musta tuntuu, että oli tosi fiksu veto Villeltä, koska no nyt kun mä mietin jälkikäteen silleen meitä joskus 15-vuotiaan, niin kyllä mä ajattelin, että sä oot ollut ihan semikypsä, mutta silleen samaan aikaan sä oot ollut 15-16-vuotias, niin silleen mä saan kuvitella, että kans asiakkaat vois olla vähän silleen skeptisiä, että mulla on tämmönen 15-vuotias tatuointiartisti. Tai silleen vaikka sä sit voisit todistaa tietenkin sun taidot, mutta musta tuntuu, että ehkä oli ihan hyvä, että se pisti sut takas koulun penkille hetkeksi vähän niinku kypsyttelee muita taitoja ja niinku. Joo, kyllä. Ja siis kyllä mä muistan silloin amiksen aikaan, kun ollaan siinä iässä, että tulee tosi paljon kaikkea niinku muuta elämään. Niin kyllä mulla oli siellä semmosia hiljaisia, niinku pari hiljasta niinku
kautta tavallaan, että mä en hirveästi pitänyt Villeen mitään yhteyttä ja tälleen jälkikäteen me ollaan puhuttu siitä, että silloinhan Ville jo ajatteli vähän silleen, että okei, että mun mielenkiinto on nyt kadonnut jonnekin, mutta se ehkä liittyy enemmänkin siihen, että mulla oli koulussa niinku ulkomaan vaihtoja ja tällaisia juttuja, mitkä sitten vei sen mielenkiinnon siinä ajassa kumminkin. Mutta sitten mä muistan, että mulla tuli se silloin, että apua, että mä en ole nyt pitkään aikaan edes laittanut Villelle mitään viestiä. Että nyt niin kuin mä en anna tämän lipsua mun sormista. Että joku oikeasti on valmis auttaa mua ja niin kuin on sanonut, että musta on potentiaalia. Niin sit mä otin niin kuin itteni niskasta ja on silleen, että tätä Jessica oikeasti haluaa tulevaisuudessa tehdä. Niin nyt, että niin kuin mokaat tätä. Eli sit miten sä valmistuit amiksesta, niin miten sä sit sait sen sun ensimmäisen mahdollisuuden? Tai se, miten se sit tapahtui, että sä pääsit ensimmäistä kertaa töihin? No siis silloin kun mä valmistuin, niin mähän olin vielä, mä tein niin kuin 2 työtä samaan aikaan. Tai siis mä olin niin kuin tatuointiharjoittelijana ja sitten mä tein niin kuin varastoduunia joku ehkä puolen vuoden ajan. Ja siis mä kävin aina niinku studiolla silloin, kun mulla oli niinku vapaata. Et mä kävin siellä katsoa, kun Ville tatuoi ja se samalla aina kertoi mulle vähän. Ja sitten aina hänen työpäivien jälkeen hän jäi sinne vielä opettaa mua. Et alkuunhan se oli semmoista, että me käytiin ihan vaan, että miten tatuointikone toimii, neulat ja tärkein totta kai se hygienia. Että vaikka me ei niinku vielä silloin iholle mitään tehty, niin me vähän niin kuin leikittiin, että se mihin mä harjoittelen on oikea iho, että mä heti opin ne, että hanskat kädessä ja sä et koske niin likaisilla hanskoilla mihinkään. Sille tosi basic asioista aloitettiin ja käytiin niin kuin ne NS-perusteet läpi. Miten musta tulee? Eli sitten tämän niin kuin sun harjoittelukauden jälkeen, että sä olit harjoittelijana ja varastoltöissä samaan aikaan. Miten tää sun urapolku vähän niin kuin alkoi rakentua? Se varastoduuni mulla sitten tippui kokonaan pois, että mä lähdin sieltä ja sitten musta tuli täyspäiväinen yrittäjä, kun rupesi tulemaan myös niitä maksavia asiakkaita. Joo. Niin se oli ehkä niinku sit se tavallaan uran virallistuminen niinku jotenkin silleen, että totta kai, että musta 19-vuotiaana tulee täyspäiväinen yrittäjä, niin onhan se siis niinku tälleen jälkeenpäin ajateltuna, että wow, että siinä on oltu kyllä nuorta neitiä. Toi on tosi hurjaa. Miten sä vaikka aloit yhtäkkiä sit ottaa ihmisiltä maksua? Tai miten toi puoli toimi tossa? Että eka sä olit silleen, että no mä nyt teen ilmoitteeksi. Sitten jossain vaiheessa sä olit silleen, mä oon nyt tarpeeksi hyvä, että nyt itse sitä maksaa. Ja miten sä päätit ne hinnat? Miten niinku, toi kuulostaa musta jotenkin ihan absurdilta. Miten sä niinku? No siis ne ilmaiset harkkatatskat oli vaan läheisille. Että enhän mä sitä mainostanut missään. Täältä ilmaisia tatuointeja. Vaan ne oli vaan ne niinku, että mä pääsin vähän niinku siihen touchiin, että miltä se tuntuu tehdä iholle ne tatskat. Ja sitten me siirryttiin niin kuin maksaviin asiakkaihin, mutta mä tein kumminkin niin kuin harkkahinnoilla. Että eihän ne ollut mitään niin kuin suuria ne niin kuin hinnat niille tatuoinneille tietenkään, koska mä olin tehnyt vasta jonkun vuoden tyyliin tatuointeja. Ja Niin. Muistatko sun ensimmäisen niin kuin asiakkaan? No mä muistan yhden ensimmäisistä, mutta mä en muista, oliko hän niin kuin se ihan ensimmäisin niin kuin maksava asiakas. Mutta koska siitä on niin kauan aikaa, niin mä en niinku muista yhtään, että kuka niinku oli se just se ensimmäinen. Mutta niitä on parit niinku siinä alussa, niinku ketkä mä muistan. Ja sitten yksi niistä oli vielä siis semmoinen niinku, semmoinen simppeli kukkakuva kylkeen. Ja mä muistan silloin, kun Ville oli vaan silleen, että no niin, no pääset sit suoraan syvään päätyyn, että noi kylkikuvat ei ole mitään niinku ensinnäkään helpoimpia eikä mukavimpia tehdä. Sitten mä olin vaan nonni. Mutta asiakas ainakin oli silloin tyytyväinen ja niin kuin kaikki meni hyvin. Mutta voin sanoa myös, että silloin se tekeminen oli myös todella, todella hidasta. Joo. Siinähän sitten niin kuin ajan kanssa nopeutuu ja kehittyy ja jne. Joo. Muistatko sen fiiliksen, mikä sulla oli, kun sä ensimmäistä kertaa aloittaa toimaan jotain ihmistä? Teit sä ekat tatskat itselle? Vai? Joo, ihan ensimmäisen tatskan mä tein itselleni, koska siinkin Ville oli kans vähän silleen, että sit sun ei tarvi ainakaan stressata. Jos se menee päin piip, niin se on ainakin sun oma siellä, sä voit aina korjata sen. Ja sun ei tarvitse tavallaan stressaa siinä tilanteessa sitä, että se on jonkun tuntemattoman tai se ei ole sinun omaa nahkaa tai niinku näin. Niin se oli munkin mielestä silleen hyvä, että mä vaan tein sen ekan tai niinku ensimmäisen tatuoinnin itselleni. Ja sitten sen jälkeen mä tein mun mielestä se seuraava oli just Villelle tein sen. Ja sitten tuli just näitä niinku mun kavereita. Joo. Miten musta tulee?
miten sitten siinä sun alkuvaiheessa, niin miten sä sitten aloit löytää niitä asiakkaita? Miten toi No siis mä olin alun, niin kuin ennen kuin mä edes tein mitään tatuointeja tai näin, että silloin kun mä olin vielä siellä Tetissä, niin mä olin laittanut siis toisen Instagram-tilin, siis ihan vaan tämmöisen Jessikan piirustustili Instagramiin, mihin mä sitten rupesin päivittelemään välillä niin kuin mun piirustuksia ja näin. Ja sitten siitä mä tein sitten tavallaan tämän mun yritystä niin kuin Instagramin, niin porukka oli jo ruvennut näkemään niitä mun piirustuksia siellä Instagramissa. Ja sitten kun mä olin sinne ilmoittanut, että nyt mä oon niinku tatuointiharjoittelija, niin siellä oli tullut jo niinku parit kyselyt silleen, että hei milloin teet asiakkaille, että milloin teet. Ja sitten mä olin, että herran jumala, että onko täällä jo joku niinku haluamassa niinku mun penkkiin, vaikka mä en ole vielä edes julkaissut mitään, mitä mä osaan tehdä. Mutta ne tykkäs jo niistä tavallaan niistä mun piirustuksista silloin, niin ehkä se niinku sitten tavallaan poiki tavallaan eteenpäin. Okei, joo, eli sit sun Instagramin kautta sä aloit saamaan niitä ensimmäisiä asiakkaita. Joo, ja sit totta kai isoinhan on aina puskaradio. Kun mä sanon mun ystäville, että mä rupean tekemään tatuointia, ne sanoo niiden kavereille. Joo, ja siis aina kun joku mun kaveri on silleen, mä haluaisin ehkä tatuoin, niin mä voin, Jessica itse asiassa, mä voisin linkkaa sulle sen Instagramin, että se tekee kyllä siistejä tatuointeja. Siis mun ystävät on mun parhaimmat niin kuin mainostajat, tiedäks, niin kuin, että se on kyllä niin kuin isoin kiitos kyllä teille. Ja tosi moni on vielä kävelevä mainos, kun niillä on sun leimoja kanssa niiden kehossa. Joo, kyllä. Ja siis sehän on niinku mä oon monesti sanonut niinku mun asiakkaillekin, että kun nekin on tai monesti mä näistä samoista asioista puhun mun asiakkaiden kanssa, kun heitkin kiinnostaa tosi paljon, niin sitten esimerkiksi jotkut on just kysynyt, no mitä se merkkaa sulle, niinku, että ihmiset tulee ottaa sulta tatuointeja tai näin, niin esim. Semmoisen mä oon niinku monesti sanonut, että mä ajattelen, että se on niinku, mun asiakkaat on mun kävelevää taidetta tavallaan, koska ne mun taide ihossaan tuolla kävelee, että ne on niinku, no ehkä enemmänkin käveleviä kanvaita, tiedätkö? Että sehän on niinku, koska mä en ikinä pitänyt itteeni niinku minään, että musta olisi voinut tulla joku taidemaalari tai joku tämmönen, että taidetta mä aina halusin tehdä, mutta mun piti vaan löytää se oma tyyli ja tapa tehdä sitä. Kaunista. Tämä oli ihanasti sanottu. Ei vitsi. Okei. No sitten kun sä ryhdyit tähän, sä päädyit tähän unelmaan silloin nuorempana, niin tuliko sulla vastaan mitään epävarmuutta tai harhapolkuja tämän uran suhteen? No sit kun se lähti niinku rullaamaan, niin ei. Kyllä se heti tuntui silleen, että vau, että tää on niinku, siis silleen, mä toteutan mun unelmaa. Ja ehkä silloin oli isoin niin kuin se harppaus, kun mä niin kuin päätin olla niin kuin täyspäiväinen yrittäjä. Että mun ainoa tulonlähde oli sitten niin kuin niin kuin nämä asiakkaat. Ja silloin alkuun mä myös hain yrittäjien starttirahaa. Että mä sain sieltä niin kuin tukea ensimmäiselle vuodelle. Olisiko se mun muistaakseni ollut jo. Että ihan tälleen niin kuin vinkki, jos joku yrittäjyyttä ajattelee ihan sama missä, niin kannattaa katsoa starttiraha. Niin kun mä en tiedä millainen se nykypäivänä on. Mutta siis se auttoi mua esimerkiksi siihen, että mä pystyin muuttaa omilleni. Niin. Että mä maksoin sillä starttirahalla tavallaan mun vuokran sitten. Mutta se oli niin kun siis isoin se jännittävin harppaus ehkä. Ja sitten silloinkin mä ajattelin silleen, että okei, mä nyt siirryn täyspäiväiseksi yrittäjäksi. Ja silloin kun sulla on siis se starttiraha, niin sä et saa tehdä toista työtä. Sä saat tehdä vaan niinku yrittäjänä. Eli mä en olisi voinut mennä vaikka kaupan kassalle tekemään niinku ekstra työtä, koska sit sä et saa sitä niinku tukirahaa. Niin silleen, että jos tässä ei nyt niinku asiakkaita tule tai näin, niin aina mä löydän sit jotain muuta työtä. Että mä otin vaan sen niinku leap of faith, vai miten se sanotaan. Että nyt testataan tää ja katsotaan, mihin päädytään. Ihan sika hyvä. Ja sitten kyllä se nyt jonnekin päädyt. No joo. Tälleen 7 vuoden jälkeen niin voin sanoa, että oli kyllä paras päätös. Okei, eli sun urapolku oli tällainen. Niin mites sitten, jos joku nyt miettii, että mä haluaisin olla tatuointiartisti, että mistä mun kannattaisi aloittaa, niin miten siihen kannattaisi lähteä? Olisiko hyvä piirtää jotain portfolioa, hakeutua jonnekin opiskelemaan tai verkostoitua, millainen se reitti voisi olla? No mä sanoisin just ton, että piirrä hyvä portfolio.
Ja rupeaa vähän miettimään sitä, että minkä tyylisiä tatuointeja sä ehkä haluaisit rupea tekemään. Että mikä se sun tyyli niin kuin on. Ja pystyisit se jotenkin erottumaan sillä, koska tatuoijahan on nykypäivänä tosi paljon, niin pitää olla ehkä se joku oma niin kuin tyyli totta kai siihen. Ja just silleen, että se portfoliokin, että vähän niin kuin mikä tatuointityyleistäkin sua niin kuin miellyttää ja minkä tyylisiä sä tykkäät piirtää, koska niitäkin on tosi erilaisia. Että on realismi, on old schoolia, ne on ehkä ne perinteisimmät vai jotain niiden sekoitusta, tiedätkö? Että sit kun sä niin kuin vaikka haluat saada harkkapaikkaa tai jotain niin kuin verkostoitua, niin sulla on jotain näytettävää. Että tämmöistä mä piirrän ja mä haluaisin nyt oppia sen niin kuin tekemään tatuointina. Mutta se portfolio on niin kuin tärkeä, että niin kuin kannattaa sitä työstää. Mitään niin kuin virallista koulutustahan tälle alalle ei ole. Että minulle tämä ala on niin kuin opetettu kädestä pitäen, että Ville on just mulle sen opettanut, niin mä oon päässyt siihen tosi nopeasti ja hyvin niin kuin kiinni. Mutta tässä on vaan se, että on tosi vaikea nykypäivän ehkä saada semmoista niin kuin harkkapaikkaa, koska sehän vie siltä niin kuin mentoriltakin niin paljon omaa aikaa, että aina kannattaa myös kysyä eri artisteilta. Jos sulla tulee vaikka eteen joku artisti, kenen niin kuin työstä sä tykkäät ja jäljestä sä tykkäät, niin laita viestiä ja kysy, jos se vaikka olisikin valmis ottaa niin kuin harjoittelijan aina. Niin. Ja ole valmis myös siihen, että sieltä voi tulla niitä torjumisia, mutta se ei niin kuin ole sulta pois periaatteessa. Että sit sä oot ainakin niin kuin yrittänyt ja kyllä se jossain vaiheessa niin kuin sitten tavallaan niin kuin varmasti, miten se sanotaan? Poikii. Niin, ja toisaalta on just tämä sama juttu, että silloin kun sä olit 14 ja sä soittelit ties kuinka monen tatuointiartistipaikka, että pääsisit sä ilmatteeksi tekemään tettiä ja siivoo, niin tuli paljon hylkyjä, mutta sitten oli syy silleen, että minkä takia sä pääsit just tähän, koska siellä sä tapasit Villen ja sitten taas Ville näki sus potentiaalia ja oli silleen, no mä autan tätä likkaa. Niin, näin just, että kyllä siellä aina se joku hyvä ihminen on, joka auttaa ja ojentaa kättään. Miten musta tulee? Miten tiedät sä, miten yleensä tatuointiartistit sit aloittaa? Että aloittaako porukka? Musta tuntuu, että mä oon tavannut paljon ihmisiä, jotka on vaan ostanut sen koneen. Joo, siis tämähän on sitten taas se toinen polku, mitä mäkin on kuullut aika paljon. Että porukka sitten vaan itse ostaa sen koneen ja rupeaa itse väkertään niitä. Mutta siis tää on ihan vaan sen takia, koska mulla on itsellä ollut se tie, että mä oon saanut sen opin niin kuin heti. Tai siis silleen niin kuin tosi kädestä pitäen. Ja se oli mulle niin kuin tosi hyvä, koska mä en olisi varmaan ikinä lähtenyt siihen, että mä ostan itse sen koneen ja rupean väkertää himassa. Koska sit mua olisi pelottanut just ne kaikki hygienia-asiat ja kaikki. Mutta siis tiedän monia hyviä, tosi taitavia artisteja, jotka on aloittanut siitä, että ne on vaan ostanut itse sen ja ruvennut harjoittelemaan. Mutta jos niin tekee, niin sit vaan pitää huolta siitä hygieniasta, vaikka se tekisit ihan niin kuin oman ihonkin. Niin silti se on niin kuin avohaava, että ettei sit tuu mitään niin kuin sen pahempaa. Joo. Hyvä. No sit jos me jutellaan vähän siitä, että miltä sun arki näyttää, niin tai että mitä tämä tatuointiartistin työ oikeasti on, niin miltä näyttää esimerkiksi sun tavallinen työpäivä? Onko tavallista työpäivää? No on mulla semmoinen peruspohja mun tavalliselle työpäivälle, että se on tässä niinku vuosien aikana muovautunut. Että mä tykkään, niinku pääosin mä aina aloitan mun päivät niinku 10 aamulla. Et 10 aamulla mulla tulee eka asiakas. Välillä tulee jo 9, että se vähän riippuu, että jos tarvitaankin niinku enemmän aikaa tai jotain. Mutta 10 on aika se perus. Ja sitten se riippuu ihan päivästä, että kuinka monta asiakasta mulla on. Että aika semmoinen keskivertoaika, mitä mä oon studiolla, on ehkä 10-4, 10-5. Välillä se voi vierähtää silleen, että mä oon 10-8 tai sitten mä oonkin vaan pari tuntia töissä, että mä oon 10-1. Että se niinku vaihtelee tosi paljon ja niinku myös niinku vuoden aikana silleen, tiedätkö, että onko talvi, syksy, kesä. Ja esimerkiksi nyt kesäaikaan, kun tätä nauhoitetaan, niin mulla on enemmän vapaata, koska mä haluan myös nauttia kesästä ja yleensä mä vaikka painotan mun lomat kesälle silleen ja niinku vähän vapaat, koska silloin eniten on
tekemistä Joo. niin kuin työn ulkopuolellakin. Joo. Eli sä aloitat 10 työt. Onko se sit se on sitä asiakastyötä, asiakatyötä? Milloin sä niinku vaikka piirrät tai suunnittelet näitä? Tai miten se niinku... No mä oon pitänyt itselleen semmoisen, että mulla on maanantait yleensä aina vapaat. Välillä saattaa sekin vähän niin kuin poiketa, mutta pääosin mä pidän aina maanantait vapaana, siis studiotyöstä ja niin kuin siitä, että mä kohtaan niin kuin asiakkaan. Et maanantait on mun niin kuin vapaapäivät / piirustuspäivä. Et mä sanon vapaapäivä, mutta yleensä se on niin kuin ihan koko niin kuin työtuntinen päivä piirtämistä. Et mä tykkään niin kuin tehdä silleen, että mä maanantaina piirrän aina seuraavan viikon asiakkaiden niin kuin kuvia. Ja sit mulla on sen viikon aikana aikaa muokata niitä, piirtää ne puhtaaksi. Ja sit mä laitan ne aina niin kuin, just edeltävällä viikolla niin kuin asiakkaalle nähtäväksi. Et sit mulla on niinku, tää on niinku tosi niinku spesifi tapa tehdä, koska olen kuullut, että monet tatuojat laittaa niinku ehkä pari päivää aikaisemmin luonnokset tulee, mutta mä oon taas semmoinen, mä laitan sen saatana aikaisin, että mulla on sit aikaa myös niinku rauhas muokata ne. Ja kaikilla on tosi se oma tyyli tehdä. Joo. Ja mikään ei ole oikein tai väärin, mutta ainakin mun asiakkaat on tykännyt siitä, että ne saa sen luonnoksen aika ajoissa. Mutta toi on mun mielestä ihan sika ihanaa, koska mullahan oli se, kun mä yhdessä vaiheessa oli ihan varma, että mä haluan tatuoinnin. Ja mä varasin ajan tatuointiartistille, me mentiin hakemaan mun kaverin kanssa tatu. Niin kuin me ajateltiin, että me otetaan yhdessä tatuoinnit, niin ne on vähän niin kuin kaveritatuoinnit, vaikka niillä on omat merkitykset. Joo. Mä maksoin tälle mimmille etukäteen jotain. Ja sit niinku kerroin vähän niin kuin mun idean. Ja sit se siellä paikan päällä piirsi sen. Joo. Ja sit se oli silleen, että onko tää hyvä. Sitten mä olin silleen, että no ei toi kyllä oo. Tai että mä en osaa sanoa, mitä pitäisi muuttaa, mutta jotain tossa pitäisi muuttaa, että toi ei oo se. Sitten kuitenkin loppui siihen, että mä lähdin sieltä ja mä olin silleen tosi pettynyt itteeni, että mä en uskaltanut ottaa tatuointia. Mutta mun mielestä toi on tosi kiva, että sä saat etukäteen sen, koska sit sä voit mehustella sitä vähän silleen, että onko tää nyt sitä vai ei. Koska se tulee sun niinku kehoon ikuisiksi ajoiksi, niin se on tosi hyvä tsägä. Että mun kaveri vaikka tykkäsi ihan sika paljon siitä luonnoksesta, mikä se sai siinä hetkessä ja se halusi sen siihen niinku kehoonsa ja se näyttää ihan sika hyvältä sillä ja näin. Mutta kun on tämmönen vähän henkilö, jolla on vaikeaa tehdä päätöksiä, niin toi ei kyllä missään nimessä ole mulle se tapa. Miten musta tulee? No mitäs sitten sä löydät sun asiakkaat? No somesta. Uudet asiakkaat löytää yleensä mut just somesta tai niin, että joku niiden tuttu on käynyt mulla ottaa tatuointia tai ne on kuullut musta jossain. Ja siis niin kuin mä aikaisemmin sanoin, Puskaradio, se on tosi hyvä. Tai siis tavallaan aina kun joku mua niin kuin suosittelee jollekin, niin se saattaa niin kuin suositella mua vielä eteenpäin, että hei mun kaveri sanoi, että toi on hyvä. Jaa. Tai että mä seuraan tämmöistä tyyppiä IG:ssä ja sen kuvat näyttää hyvältä. Mä aina kyllä kysyn mun asiakkailta, jos ne on uusia, että mistä sä löysit. Ja aina ne sanoo tyyli Instagram. Nyt on tullut uusimpia, niin kuin mä olen päässyt tänne TikTokin maailmaan, niin sieltäkin on tullut jo pari asiakasta. Ja mä olin silleen, jes, että siitä on jotain hyötyä, koska siis eihän, no toi somemaailma on vaikea. Mä vaan yritän parhaani mukaan sitä tehdä myös. Joo, ja kyllähän se vaatii työtä. Joo. Mut mun mielestä on hienoa, että ja opettelua. Joo. Onko sun työnkuva muuttunut jotenkin ajan myötä? Tai onko sun arki tatuoijana muuttunut? No se työnkuva ei hirveästi voi muuttua, koska se on vaan tatuointien tekemistä. Mutta ehkä mä oon löytänyt itselle just sen hyvän tavan tehdä sitä työtä. Ja just silleen, että yhdessä vaiheessa mähän tyylin asuin studiolla. Olin vähän silleen työnarkomaani jopa. Ja se oli ehkä silloin alkuaikaan, koska mä oikeasti halusin, että mun ura lähtee käyntiin, niin mä oikeasti olin paljon töissä. Ja silloin mun vapaa-aika oli aika rajoitettua. Mutta nyt kun tää on ollut tosi tasasta tää mun työtilanne silleen, tai pysynyt silleen tasaisena, että niitä asiakkaita ja varauksia tulee. Totta kai välillä on niitä hiljaisia aikoja ja välillä on enemmän varauksia, että sehän aina menee niinku ees taas. Mutta siis niinku nyt on oppinut myös sen, että niitä vapaapäiviä saa olla ja pitääkin olla. Ja just tehdä sillä tavalla, miten itse haluaa, koska se on sitten taas yrittäjyydessä se plussapuoli. Tavallaan, että sä saat itse päättää, paljon teet töitä, milloin teet töitä, miten teet. Niin ei sitä kannata niinku liian tavallaan vaikeaksi itsellekään tehdä.
kun sä sanoit, että toi on yrittäjyyden plussapuoli, niin onko tässä sitten, mitä on yrittäjyyden miinuspuolet, mitä sä oot nyt todistanut sun uran aikana? No ehkä se, että pitää pärjätä aika yksin, että eihän me hirveästi tukea niin kuin mistään saada. Siis, niin kuin, siis jos puhutaan niin kuin valtiosta tai tämmöisistä, että meillä ei ole mitään niin kuin NS-etuuksia sit ole. Tavallaan jos puhutaan palkkatyössä käyvistä ihmisistä, heillä on työterveys, heillä on lomarahat, heillä on kaikki tämmöiset. Totta kai yrittäjyydessä on ihan eri juttu. Eihän kukaan meille maksa mitään lomarahaa. Tai jos me sairastutaan, niin ei me saada mitään rahaa keltään. Paitsi totta kai jos sä liityt, niinku, kuulut liittoihin tai tällaisiin tai sulla on joku tietty vakuutus. Mutta silleen niinku perusyrittäjänä vaan. Niin ne on ehkä niitä. Ne on ehkä niitä huonoja puolia. Niin. Joo. Miten musta tulee? Mikäs on tässä työssä kaikkein parasta? No se, että saa toteuttaa itseään ja tehdä taidetta. Koska siis mä monesti sanon sitäkin, että vielä tänäkin päivänä mä välillä niinku havahdun siihen, että tää on mun niinku duuni. Että mä teen tätä niinku työkseni ja ihmiset maksaa mulle tästä. Että se tuntuu niin kivalta. Ja mä toivon, että kaikki ihmiset löytäisi itselleen semmoisen duunin, missä ne oikeasti viihtyy. Koska sitten silleen niinku sun elämästä tulee kivempaa, sun niinku, tiiäks, tai siis niinku elämänlaatu paranee vaan, kun tekee sitä juttua, mistä nauttii. Sä teet kumminkin yli puolet sun elämästä niinku töitä. Niin mä en ole ikinä ollut sitä kansaa, joka elää vaan viikonlopuille ja lomapäiville. Et mun mielestä sen arjen pitää myös olla kivaa. Kuulostaa, että tässä on paljon niin kuin hyvää, mikä on sitten raskainta tai kuormittavinta tässä työssä. Eihän aina asiakaskohtaamisetkaan ole vaan niin kuin kivoja tai tosi helppoja. Kyllä välillä myös tulee vaikeita asiakkaita, on vaikeita päiviä. Että vaikka mun työ on semmoista, mitä mä rakastan, niin kyllä aina voi olla huono päivä tai on väsynyt, koska tämä työkin vaatii tosi paljon keskittymistä. Ja no sitten voidaan mennä myös siihen puoleen, että se on kropallekin aika raskasta, kun sä joudut olla niin semmoisissa ihmeasennoissa ja tiedäks, tulee niinku semmoisia vaivoja, että niinku aina on hyvät ja huonot puolensa. Joo. Koet sä ikinä paineita sun työstä, esimerkiksi jotain onnistumisen paineita, koska se työ on niin pysyvää? En enää. Ehkä alkuun totta kai, koska se oli vielä uutta. Mutta nykyään mä ainakin aina oletan, kun asiakas tulee mulle, niin se tykkää siitä jäljestä, mitä mä teen. Se on katsonut sitä, millaisia tatuointeja mä teen. Ja just silleen, niin kun mä kyllä luotan siihen omaan tekemiseen. Mutta en myöskään sano sitä, että kyllä välillä tulee niitä semmosia huijarisyndrooma-juttui. Että rupeaa miettimään silleen, että eihän mä edes osaa tehdä mitään tatuointeja. Kun sä katot jotain maailman huippuja, sä oot silleen, että no ei mun tatuoinnit tolta näytä. Ja ne on tehnyt joku 20 vuotta tatuointeja. Niin totta kai välillä tulee noita ja se on ihan inhimillistä. Mutta siis silleen niinku, sit sä vaan havahdut siihen. Sit sä oot tehnytkin jonkun tosi upean duunin ja sit se, vitsi tästä tuli hieno. Et siis se on tosi silleen niinku mind game. Joo. Just hyvä. Joo. Okei. Jessica. Nyt me puhutaan rahasta. Oi. Miten sä hinnoittelet oman työsi ja oliko se aluksi vaikeaa? No alkuun Ville auttoi tässäkin asiassa aika paljon, koska hänellä on sitä kokemusta. Ja sitten kun itse oli vielä niin ulapallo, oli ihan silleen, että en mä tiedä mitä yleensä niin velotetaan. Ja tiiäks, oli ihan silleen, että eihän mullakaan ollut kuin pari tatuointia silloin kun mä aloitin. Niin tiedätkö, oli siis vähän niin kuin hajuu. Mutta nykypäivänä mä hinnoittelen itseni aika lailla niin kuin tatuointikohtaisesti. Jotkuthan hinnoittelee esim. Tuntikohtaisesti. Lähtöhinta mulla aina tatuoinnille on 120 € ja siitä niin kuin ylöspäin. Kyllä mä siis aina myös katson vähän silleen, että kauan meillä on mennyt siihen niin kuin aikaa. Että vaikka olisikin pienempi kuva, mutta se onkin vaikka tosi yksityiskohtainen, niin kyllä mä vähän katson silleen, että menikö meillä siinä 4 tuntia vai 2 tuntia. No toi on tosi reilua. Niin. On ihan järkeä. Ja siis aina sanon asiakkaalle niin kuin hintahaarukkaa ennen kuin he tulevat. Tai jos joku haluaa tulla vaan kysyä, niin kuin, että hei, että olin miettinyt tällaista, niin about minkä hintasta sulla on?
kuinka paljon rahaa menee sit erilaisiin kustannuksiin tatuoijana? No mä olen studiolla vuokrapenkillä, eli totta kai se vuokrapenkin niin kuin vuokra, kuun vuokra, se. Sitten on niin kuin totta kai verot, alvit, ennakkoverot ja alvihan nyt on se, oliko se nyt 25, tai se nousi just tänä vuonna. Niin ne on ehkä ne niin kuin pysyvimmät, mitkä aina tulee. Ja mulla kuuluu siis studion siihen vuokrapenkkiin kaikki tarvikkeet. Että mun ei tarvi niitä niinku maksella erikseen. Ja sitten jos mä haluan ostaa vaikka uusia niinku tatuointikoneita tai tämmöisiä isompia, niin niitä, mutta niitähän ei niinku tuu siis silleen joka kuukausi tietenkään. Jos me nyt jatketaan tällä rahalinjalla, niin paljonko tatuointiartistina voi oikeasti tienata? Paljon sä tienaat? No se aina vaihtelee totta kai niinku kuukausittain just riippuen siitä, että kuinka paljon mä oon töissä. Ja sit jos mä oon lomalla vaikka viikon tai päiviä, että sehän niinku aina niinku hyppelee. Mutta monesti pyöritään ehkä siinä 5-7 tonnin haarukassa. Oh my god! Mut huomioiden myös sen, että siellä on sitten ne kaikki veromaksut ja niin, eli toi on niinku brutto ja sit siitä lähtee vielä niin, maksut. Kyllä, joo. Eli tosta miinustetaan vielä sit se vuokrapenkki. Eli kustannukset on erikseen. Joo. Mut aika hyvä. Joo. Tosi siis, hyvä. Kyllä, ja siis silloin kun mä niinku tähän alalle päädyin, niin mähän en ikinä ajatellut sitä raha-aspektia. Sehän tuli mulle niinku aika yllätyksen. Mä sanoin, että tästähän voi niinku tienaa silleen ihan hyvin, silleen niinku, että pärjää kivasti ja näin. Niin. Että se ei ollut mulla ikinä agendana, kun sit mä oon kanssa niinku ehkä on tullut joskus eteen myös semmosia ihmisiä, että niinku, tatuojat tienaa niin hyvin. No mä voisin nyt rupea tekemään tatuointeja. Silleen, että kun tää niinku silleen vaan raha edellä, niin se ei ole mun mielestä myöskään niinku ehkä se pointti tässä, koska se on kuitenkin taidetta. Miten musta tulee? Kiva kuulla rahasta. Se aina kiinnostaa kaikkia. No joo, koska siis mä oon kans jotenkin, musta tuntuu, että yrittäjyydessä silleen, mistä sitä, tai silleen, että se on kiva, että sulla oli tää Ville apuna siinä niinku hinnoittelussa. Joo, koska siis mä olisin ollut ihan hukassa. Niin. En mä ois tajunnut näistä yhtään mitään. Ja sit tavallaan silleen, kun miettii, niin just, en mä tiedä, musta tuntuu, että kaikki aina pelottelee tosta yrittäjyydestä, että ei sitten ole muuten mikään varma leipä. Ja ei todellakaan olekaan varma leipä, että just ei, mitä sä sanoit, että niinku silleen, no sairastumisesta ei makseta. Juu. Ja silleen. Ja siis onhan tässä ollut myös vaikeita aikoja, että kyllähän mäkin huomasin, että olisikohan se ollut niinku viime vuoden lopulla, kun eikö ollut se energiakriisi-asia, niin sitten se rupesi näkyä sitten kyllä myös niinku vaikka varauksissa. Että ei ihmisille ehkä ollutkaan enää niin paljon ylimääräistä käytettävää, koska tatuoinnithan ei myöskään ole se, mihin sä laitat sen sun viimeisen niinku rahasi. Jep. Että se ei ole niinku mikään välttämättömyys. Niin. Jos mietitään, että kenelle tämä työ voisi sopia, niin millainen ihminen sun mielestä sopii tatuoijaksi? No kyllä mä sanon, että iso osa tätä työtä on myös se, että sä oot niin kuin, että sä osaat olla asiakaspalvelija. Koska se on tosi iso osa tätä, vaikka me ollaan myös niin kuin taiteilijoita ja tehdään taidetta. Ja se, että sulla on myös se intohimo siihen taiteen tekemiseen, sehän on myös tärkeää. Mutta niin iso osa on sitä asiakaspalvelua. Ja mä oon kuullut mun omilta asiakkailta monesti, että ei vaikka ollut ehkä ihan niin kuin kiva vaikka kokemus jossain käydä, koska se asiakaspalvelu ei ollut silleen, että olisi ollut semmoinen olo, että se artisti edes haluaa, että mä olen täällä. Niin kyllä se vaikuttaa tosi paljon. Joo. Ja se voi myös välillä olla ihan ihmiskemioista kiinni, että eihän se aina vaan ole sitä, että toinen ei vaikka ole hyvä asiakaspalvelija, mutta just silleen, niin kuin, että osaa myös niin kuin kohdata ihmiset. No jos me tähän loppuun vielä käydään vähän niin sanotusti vinkkejä kuulijoille, niin mikä on paras neuvo, jonka sä oot saanut urasi aikana? Ehkä se, että tee niinku omaa juttuas. Että eti se oma tyyli. Että ketään ei myöskään kannata lähteä kopioimaan. Että sehän ei niinku sitten anna ehkä sulle itselleen niin paljon. Ja on se paljon niinku motivoivampaa ja antaa sulle itselle niin paljon enemmän kuin löytää tavallaan sen, mitä tykkää tehdä ja miten. Joo. Toi on hyvä neuvo kyllä moneen ammattiin. Niin. Tai moneen asiaan. Että tee sitä vaan se omaa juttua. Jep.
Ja älä mieti ehkä liikaa, mitä muut ajattelee. Tai jos on just semmoinen pelko silleen, että no mä haluaisin tatuoijaksi, mutta mitä jos kaikki on vaan silleen, että ei toi toimi tai silleen, juu, hän haluaa tatuoijaksi. Niin ei se, antaa niiden olla. Niin. Sä teet omaa juttuas. Just hyvä. Kuule, kiitos ihan sika paljon, että sä tulit tänne haastatteluun. Siis mä muistan, kun mä aloin miettimään tätä podcastia, niin mä olin koko ajan sitä mieltä, että joo, Jessica tulee kertomaan tatuointiartistiudesta. Ja sitten sä vastasit mun Instagram-storiin, että hei, että olisiko mun ammatti mitenkään kiinnostava. Mä olin vaan, joo, olis. Niin ihanaa, että sä tulit. Siis oli aivan ihanaa. Siis mä tykkään aina höpötellä. Ja siis näitä samoja kysymyksiä siis mun asiakkaatkin tosi usein kysyy multa. Tai just ehkä toi urapolku on se tosi, mikä kiinnostaa, että miten tälle alalle päädytään. Jaa. Että toivottavasti mä kerroin siinä kaiken oleellisen. Et musta tuntuu, että mä oon nyt höpöttänyt tässä niinku kaiket niinku ummet ja lammet, mutta joo, oli kyllä sikakivaa. Miten musta ja jos sulle, rakas kuulija, nyt jäi jotain kysyttävää vielä, mitä sä haluaisit kysyä Jessikalta, niin meidän Instagram, tai siis minun Instagram, tämän podcastin Instagram-tilillä, miten musta tulee, voi kysellä siinä uusimmassa postauksessa sitten kysymyksiä Jessikalta ja parhaamme mukaan sitten niihin vastataan. Ja miten sitten myös Jessikaa voi seurata somessa, mitkä sun somet oli? Mut löytää Instagramista by.jjk ja studion Instagram on vs.tatoing, eli molempia kautta löytyy. Ja sitten tämä TikTok, minne olen nyt rantautunut, niin se on ihan käyttäjänimellä J.Kuivasniemi, niin sieltäkin minut löytää. Super, jee. Okei, eli kiitos ihan super paljon vielä Jessikalle, että olit täällä. Ja kiitos sinulle, rakas kuulija, että kuuntelit tämän jakson ja toivottavasti sait tästä inspiraatiota urallasi kohti tatuointiartistiutta. Ja tuuhan taas ensi viikolla kuulolle, kun vieraana on Janne, joka kertoo siitä, että millaista on olla ammattilaispokerin pelaaja. Niin, kiitos paljon vielä ja kuulemisiin. Hei hei!